Tervetuloa kanavalle. Tänään mun vuoro taas tehdä joku haaste. Ja mä ajattelen, että tänään voisi syötä rahkakakku. Lidlistä ostettu semmonen rahkakakku. Omena rahkakakku. 0,5 kilo painaa. Ja. Todennäköisesti aika hyvä. Katsotte mitä tästä tulee. Kilokaloreita tulee 960, aika paljon. Rasva tulee 16,5. Hiilihydraatteja 170,5. Proteiinia 30. Ja hyvä. Suola 2,5 grammaa. Semmonen. Mä en tiedä, kuuluuko se muuten lämmittää. Ei oo ainakaan tähän mitä kirjoitte, että se voisi lämmittää, mutta mä uskon, että se kuuluisi lämmittää. Avataan se. Näin. En mä ruveta mitään lämmittämään. Se vie vaan turhaa aikaa. Tietysti varmaan olisi paljon nopeampi. Tulisi nopeampi aika. Tommonen. Näin. Kuinka paljon aika tähän voisi mennä? Uskon, että se menee alle minuutti. Tästä tulee. Sekuntikello. Näin. Varmaan olisi aika hyvä juoda semmoista hyvää maitoa siihen. Tai kahvi. Mutta ei mitään, juotan vettä vaan. Joo. Hyvä. Näin, maistuskin hiukan tähän. Kuuluuko sitä lämmittää? Pistäkää siihen kommenttiin alemmas, että kuuluuko se lämmittää tai ei, en mä tiedä. Mä uskon kyllä, että se kuuluisi lämmittää. Jos mä otan tästä tämän näin. Jotkut palat. Ihan sen 4 osaa. Niin. Tähän reuna jää hiukan. Niin. Pistetään sitten kello käynti. Mitä mä sanoin? Alle minuutti mä uskon, se kyllä menee. Tässä voi olla teikö hiukan vaikeammaksi toi isot omenapalat, mutta se tuntuukin olevan semmonen ihan pehmeä. Se on. Ehkä ei vaikuta paljon siihen. Ei mitään. Ja 3, 2, 1. Start. Yeah.
Ei mennyt. Minuutti ja 4 sekuntia. No joo. Näyttäisi kyllä olevan semmoinen pikkuinen katku, että se menee varmasti alla minuutti. Mutta ei se mennyt. Mutta hyvää makusta. Mä oon aina tykkänyt omenapiirakkaista, omenakakkuista. Siinä onko joskus mummaakin teki. Tää ei mun mielestä paras kakku ikinä. Joo. Ei mitään. Se video oli melkein siinä, että mä pistän tähän alemmas meidän kaikkien muut somekanavat. Muistakaa pistää ne tilaukseen ja tilaakaa varmasti tämäkin kanava ja varmasti jotain kivaa löytyy. Ei mitään kuin nähtään taas seuraavalla videolla ja se oli siinä. Ja moro!